Jaha, ja testivideo. Annan vähän länkiä. No, ei tälle paljon pysty länkiä antaa, mutta ajanpa vähän rallia, niin mopomankiellä, vanhalla, 20 000 ajetulla. Vähän tehot hävinne, mutta kyllä tällä vähän pystyy rällään. Jossa on kamera tai puhelimen, kun ei oo kamera. Semmoseen paikka, että se jotain kuvais tippumatta. Ei oo ihan tätä taskua suunniteltu tämmöselle kameralle, mutta leikottaapa siitä sitten. Nyt se meinaa jo sammua. No niin, ajetaanpas vähän rallia.